Terveisiä Kuhmosta Veikko Huovisen jalanjäljistä. Kenties itse Pylkkäs Konsta on tässä joskus samalla kivirypäilemällä kävellyt. Kenties ennen näitä hienoja nykyaikaisia puulavereita. Kesäreissu on nyt edennyt siihen pisteeseen, että meillä on enää muutama päivä jäljellä ja loppureissu käytetään huristelemalla itärajaa pitkin kohti Saimaan rantoja. Ja tänään olisi vielä tarkoitus päästä tuonne Ruunaankoskille. Hyvä tähän takaisin rattiin. Nyt mielähän ainakin pesulla. Joo, uimaan. Ai saatana, kivi kääntyi suoraan nilkaan. Kiva. Oh shit. Mitä siellä pelleilet? En halua tulla sinne vielä, kun se on kylmää. Eikä ole. Hyvä Jumala sentään. Älä valita. Tää on ihan kamalaa. Ei kerkeä käydä enää sinua. Ei kerkeä. Toivottavasti tää saippuaa kerkeä kuivaa. Ennen kuin me on pessy. Puhasta tuli. Mennään käyttää Nenna vielä tuossa Riippusillalla iltalenkillä. Tää olisi hienoa maastopyöräilyaluetta, tää Ruunaankoskeen alue. Ei ole tullut vielä koskaan käytty ajelemaan täällä, mutta jonain päivänä vielä. Aikaisemmilla reissuilla ollaan käyty tuolla Neitikoskella. Ollaan kalasteltu siellä ja tietysti lenkkeilty ja tämmöstä. Siellä voi nähdä myöskin sitten hurjapäitä laskemassa koskea. Ja sitten on siitä vähän etempänä sitten vielä tuo Haapavit ja toinen iso silta siellä. Ja hieno koski. Ja tämä taas on Siikakoski. Täällä käytiin jätkeen kanssa 2-3 vuotta sitten talvella. Silloin oli hienoa kävellä noita rantajäitä pitkin tänne sillalle asti tuolta parkkipaikalta. Mutta on tää varsin hieno paikka tälleen kesäyölläkin. Polun varressa ja täällä sillan allakin on näköjään rupikonnia jonkun verran. Nennaa kiinnostais kauheasti, mutta ei vissi siitä kauhean hyvää nuolasta niitä vai miten?
Tää on kyllä ihan uskomatonta, miten tätä hellettä ei pääse karkuun missä. Ihan sama, ootko Jäämeren rannalla vai Etelä-Suomessa. Kaikkialla on ihan yhtä kuu. Nyt me lähdetään käymään Huussissa ja sit lähdetään ajaa, niin saadaan vähän ilmavirtaa. Eiks niin? Joo. Hyvä idea. Tää on hieno. Siis itsepalvelulossi. Mie saan kerrankin ajaa lossilla. Ja täällä pöntössä on siis moottori. Emme tämmöstä oo ennen nähnyt. Eiköhän se siitä hyppää ylös. Joo. Vastarana puomi jäi auki. Hirnuu vaan ja kuvasi. Jäähän siihen. Sit järveen.
On aika kakkia. Jaa. Tuo pönttö haisee aika ikävälle. Siellä on paljon tavaraa. Ja nyt sinne menee lisää. Vihdoinkin viileä aamu. Harmi vaan, että nämä tämmöiset satunnaiset viileät aamut pilaa sit taas toi aktiivinen hermosto. Vai passiivinen, kummipä se nyt sitten on. Eli kroppa luulee, että tästäkin aamusta tulee ihan kauhea helle aamu. Oksettaa, paskattaa, pierrettää ja tärisyttää, mutta aivan sama. Nyt nautitaan tästä viileydestä, kun sitä hetken aikaa vielä on. Tätä ei varmaan montaa tuntia kestä. Nautin väkisin. Nyt pannaan pillit pussiin, lähdetään veimaamaan lossikäyntiin ja sitten kesäreissuun viimeistä leiriä kohti. Tytöt heilu esteeseen. Harjossa on ihan hyvä. Liina. Täällä on joku Väyrysen pohjakorjauspalo. Ai saa! No. Joku tikku. Ai tämä. Työssä. Vittu mitkä kortit! Saatana, työnnä sinne äkkiä. Olipa lämmin. Vähän se meni sinne reunalle. Et syty, et syty! Ei! Ei! Vettä! Sammua. Tässä näemme jauhelijan paistuvan grillissä. Tämä on oikea oppinen, kun menee liekkejä pannulla ja musta pinta tulee saman tien kun laittaa lihan sinne. Eli on oikea kuumuus pannusta ja myös vesiämpäreitä vierellä, jos tulee maastopalo. Vähän huti.
Ei saatana. Titityy lintuin lentää. Se alkaa olla viimeinenkin leiri-ilta paketissa. Kaiken näköistä on tähänkin reissuun mahtunut taas. Kiitos kauheasti, jos olet jaksanut katsoa. Tökkää kanavatilauksia ja paina tykkään nappulaa ja heitä kommenttia. Olipahan taas reissu. Hyvä. No voi helvetti, se meni pieni. Tää? Juu. Kui? No kun tää hiippari jäi sinne. Aiko mie jäi tuohon puoliväliin? Niin tulee vaan reippaasti. Joo. Reippaasti lähes. Juho saa mennä edellä.